Moikka, mä oon Paula Myllyoja, naisten AMA-joukkueesta sekä Serie A:ssa pelaan tuolla Sporttime Pink Barissa Italiassa. Lapsena mä kävin Kankaantaan ala-asteen koulua ja koulussa parasta oli välitunnit ja liikuntatunnit. Lapsena mun suosikkisarja oli Neiti Etsivät ja sitten Peppi Pitkä Tossu. Niissä molemmissa on semmoinen rohkea, vahva tyttöhahmo, joka tekee elämässä, mitä haluaa tehdä. Ja mä opin lukemaan hiukan ennen koulumenoa, mutta sitten kesän aikana mä onneksi unohdin, miten luetaan. Niin sitten mä sain opetella se uudestaan ja mä sain olla samassa rytmissä muiden oppilaiden kanssa. Lukeminen oli mulle lapsuudessa ja nuoruudessa jonkun verran läsnä. En ole mitenkään hirveän hyvä olemaan paikallani, niin sitten aikuisuudessa keskityin enemmän opiskelulukemiseen ja se vei oikeastaan kaiken aivoenergia, mitä oli. Ja nyt sitten ihan pari vuotta sitten löysin uudelleen lukemisen ja etenkin äänikirjat. Ne on ollut musta tosi kiva juttu, koska sitten mä voin samalla touhuta kaikkea ja liikkua ja kädet on vapaana. Eli se on ollut nyt semmoinen niin kuin aikuisuuden hyvä juttu. Ja lukeminen on tosi mahtavaa, koska siinä voi olla paikallaan, tietyllä tapaa paikallaan, vaikka kotona tehdä jotain, mutta silti matkustaa vaikka maailman ääriin. Lapsena mun suosikkileikkejä ja pelejä oli erilaiset hipat ja sellaiset pelit, missä otettiin kiinni tai mentiin vähän piiloon jonnekin, vaikka piste tai rosvo ja poliisi tai kaikki pelit, missä oli pallo mukana, niin ne oli myös tosi hauskoja. Polttopallo varsinkin, kun siinä sai sekä kiinniottajana että sitten siellä keskellä olijana olla aktiivinen. Ja edelleen tykkään touhuta tosi paljon veljen, perheen, lasten kanssa. Ja kaikki semmoinen pelailu on mun mielestä tosi kivaa edelleen. Sen ei tarvi olla totista, vaan semmoista vaan ylimalkaista pallottelua tai sellaista, niin se on tosi hauskaa. Että lapsena on ollut aika semmoinen aktiivinen aina viipelsi metsässä tai leikkipuissa tai jossakin. Että sitten vaan ennen treenejä just kotiin ja kamat päälle ja lähtee. Kaikki liikunta on tosi hyvästä ihmiselle. Ja kaikki liikunta aktivoi meidän aivoja myöskin. Ja lukeminenhan on maailman mahtavinta myöskin aivojen herkkua, eli aivot todella tykkää siitä. Mä tosi paljon kannustaisin kaikkia lukemaan ja liikkumaan aina kun hiukankin voi. Ja ne ei sulje toisiaan pois välttämättä, niin kuin kerroin tuossa aikaisemmin, niin vaikka se äänikirja sitten mukaan ja tekee samalla jotakin kivaa. Mutta molemmissa on se tosi kiva puoli, että kun niitä tekee, niin silloin pääsee ihan toiseen johonkin ulottuvuuteen, uuteen maailmaan. Ja silloin ei välttämättä ollenkaan edes huomaa, kuinka aika menee ihan siivillä ja on kivaa. Te voisitte pitää vaikka lempikirjapäivän, jossa kaikki voisi tuoda oman lempikirjansa kouluun ja esitellä toisilleen. Tai sitten te voisitte valita yhdessä jonkun kirjan, mitä te sitten aina lukisitte vähän kerrallaan. Kiitos, että sain jakaa teidän kanssa mun ajatuksia lukemisesta ja liikkumisesta. Pitäkäähän oikein mukava kesä ja muistakaa lukea ja liikkua ahkerasti.